Kettuli! Kettuli! Herää! Kettuli! Herää! Kettuli säpsähti hereille ja loikki saman tien lintukodon ihmisolioiden puoleiselle kalliorannalle. Rannalle oli tullut myös suomuhauki, joka oli erittäin huolissaan, sillä kallion raosta tihkuvaa mönjää oli päässyt valumaan myös Ahtolan kalanpoikasten talvihauduttamon läheisyyteen. Poikaset haukkuvat jo henkeään, sanoi suomuhauki. Nyt on kutsuttava apuun varjokoira Vadim, sanoi kettuli ja kiepautti häntänsä niin, että se kipunoi tulisena koko lintukodon taivaanrannan leveydeltä. Hän osaa korjata halkeaman, mutta miten se on oikein haljennut ja mistä ihmeestä tuo mönjä oli peräisin?